Arvoisat kuuntelijat, monen viikon odotus on viimeinkin ohi. Ei enää selittelyä, ei enää kiertelyä, ei enää teknisiä ongelmia. Nyt on aika, koska everybody needs somebody to love. Sabrulla. Tervetuloa Dorkakästin pariin. Tässä ohjelmassa kuulet kolmen dorkan höpöttämässä meille ja toivottavasti myös sinulle nostalgisesta tai muuten kiinnostavasta aiheesta. Täällä on meillä, kuten aina, Pekka Slowhand Kari. Woohoo! Very slow. Very slow. Ja Hervanan Heikki Silvennoinen, Joona Vainio. No nyt sä pääsit sanoa sen, yeah. Nyt mä pääsin sanoa sen. Kiitos. Hienoa olla täällä teidän kanssa. Ja minä, Anton plus Siniveli Mäkelä nyt vaikka sanotaan näin. En mä keksinyt itselleni mitään hienoa. Jake! Pienet Antonille. Hienoa. Mitäs teille kuuluu, Pekka? Jees, ihan hyvä kuuluu, että samat työt jatkuu vielä ainakin ensi viikon ja sitten aloitan koulutuksen. Mahtavaa. No joo. Mikäs koulutus alkaa? Koneasentaja, koneistaja koulutus. Joo. Hmm. Onko hyvin mennyt siellä töissä muuten? Joo. Olen päässyt jopa hitsaamaankin. Että no niin. Mitä olet hitsannut? Hitsannut on semmosia jumalatonta rakennetta semmoista spiraalia sanotaan semmoiseksi, semmoista leipäkonetta, että tai semmoista leivän kuljetuslaitetta. Leipäkoneen vedit niin tuosta nopeasti. Joo, leipäkoneen tein tuossa aika nopeasti, joo. Kun se on semmoinen firma, joka tekee noita leipomokoneita. Aa, okei. Okay. Entäs Anton? Mitäs Antonille kuuluu? Mm. Ei mitään ihan hyvää tässä, että ei kummallisempaa, ihmeellisempää. Töitä ja näin, ja vappu meni, ja nyt alkoi Suomen pelit, että koittaa niitä katsella sitten. Niin, tässä nyt tulee, itse asiassa nyt tällä paraikaa tulee, Suomi-Ranska, kun siellä nyt tulee. Että kyllä, ja Ranskalla omat presidentinvaalit, niin on jännittävää. Joo, siellä on nyt. Siellä jännitetään molemmissa. Joo. Toisessa enemmän ja toisessa vähemmän. Niin, näin on. Että joo, ei nyt meillä ole missään tässä, mistä voitaisiin seurata kisoja nyt tai tätä peliä nyt, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Ei se mitään. Ehkä tämän kästin Suomi jälkeen. Suomi poliittinen podcast. Mutta mitäs jääkiekossa meinaa. Joo. Mitäs Joonalle kuuluu? Meillä oli pikkujoulut. Pikkujoulut, tämä on aika, no hyvä kyllä aloittaa ajoissa. Mä en tiedä, oliko ne ajoissa vaan myöhässä. Mä oon nyt ollut tuolla niin kuin, kun mä oon freelanceri, kuvaaja, editoija, mä oon nyt ollut 3 vuotta, tulee tänä vuonna täyteen niin kuin yhden saman firman kautta tehnyt töitä, niin meillä ei ollut mitään pikkujouluja koskaan. Nyt ajateltiin sitten, että no perhana nyt tehdään sitten, pidetään vähän pikkujoulua siinä, ei nyt meitä ollut kuin 3, mutta käytiin syömässä Salud-ravintola, alright. Tiedättekö, espanjalainen ravintola keskustassa. En ole käynyt. En ole käynyt. Joo, se on vissiin aika vanha paikka, että en ollut ennen käynyt, mutta söin parhaimman pihvin, mitä olen ikinä syönyt. Pippuripihvi. Siis veitsi vaan niin kuin uppos sinne niin kuin sulaan voihin. Ihan sika hyvää oli. Se oli niin mureeta, että se oli ihan sika, ihan sairaan hyvää mediumina ja ai että. Oliko se kauheankin kallista? Se oli joku 40 taisi olla, mutta Virman piikki. Siellä syötiin ja juotiin Virman piikki ja käytiin sitten vielä baarissakin. Ja aikamoisessa. No en mä nyt mielestäni juonut niin hirveästi, mutta krapula kyllä seuraavana aamuna. Se menee kyllä top-vitosen kärkeen. Ei mene kyllä kärkeen, mutta siis oli top-vitosen menee. Joo, ja hirveä olo eilen. Niin se oli sitten toissapäivänä olitte? Toissapäivänä oltiin, joo. Sanoinko mä eilen? Toissapäivänä oltiin pikkujoulussa, joo. Joo. Ja eilen oli ihan hirveä olo. Oli siis, kun pojan synttärit ja meni vähän myöhässä sinne, kun oli niin kauhea olo, mutta mulla oli kyllä jotenkin muutenkin vähän vatsa sekaisin. Joo. Sitten eilen, mutta silleen. Ja vappu meni hyvin kanssa. Että
Ehkä se oli sen pippuripihvin vika, kun se oli niin kamala olo sitten, että se ehkä ei ollutkaan niin hyvää. Mm. Se olikin pilaantunutta. Ehkä, ehkä. No ei. Mutta siinä kohtaa se maistui kyllä tosi hyvältä. Kyllä, kyllä. Ai että, ja vähän punaviiniä siinä pippuripihvin kanssa. Fiilistelit oikein ja makostelit. Mm. Joo, ja sitten me otettiin vielä jälkiruoksi. Olikohan ne nyt konjakissa liekitettyjä mansikoita ja jäätelöä. No. Sitten se niin kuin tuli se tarjolija siihen viereen ja siinä niin kuin, miksi sitä nyt sanotaan? Flamberas, vai onko se sitä? Niin. Vaan liekitti vaan. Niin, menee liekit hienosti ja mansikat roihahtaa tulee, niin se oli kivan näköistä. Mm. Onko siinä kauheakin ero, no, niin kuin normaali niin kuin kuivamansikan? Ja no joo, se vähän niin kuin se koostumus muuttuu niin siinä ja joo. Silleen. Menee ihan kuivuu se mansikka semmoiksi. Niin, tämän tarkkaan muistan, kun oli jo siinä vaiheessa vähän juotu punaviiniä. Niin joo, joo. Meni alas kaikki, niin, se oli tosi hyvää kyllä jäätä. Punaviinipiikki, joo. Joo. Tämmöistä. Joo, tai olihan tossakin jo. Ja nyt on niin kuin ehkä pahin kiire töissäkin sitten. Ohi. Ohi, niin. Joo, että senkin kyllä takia varmaan piditte vähän noita pikkujouluja. Joo, sen takia myös vähän, että nyt oli hyvä aika sitten niihin. Niin. Niin. Että. Nyt tuleeko kesäloma vai? No ei tässä nyt varmaan freelancerilla kesälomaa koskaan, mutta vähän vapaampaa. Joo. Ja ei haittaa, vaikka vähän olisikin vapaampaa. Että ehditään sitten vaikka jotain videoita tässä suunnittelemaan, ehkä kuvaileekin yhdessä hyvin. Kyllä, kyllä. Muutikin kuin podcastia. Tätä podcastia tosiaan yritetään saada silleen, että viikossa yksi jakso ulos. Niin no. Että. Mennään, viedään, let's take this show on the road, ja mennään johonkin pihalle, kun siellä on hyvä ilma. Mennään vähän johonkin puistokästäilee. Puistokemistit. Mm. Kesällä sitten voidaan sitten varmaan ehkä tulevaisuudessa tulee sitten jotain videoa sitten kesällä, jos muuta kuin tätä podcastia, niin sitten ideoita on. Ideoita on tässä nyt ollut. Emme paljasta vielä mitään, mutta jotain tulee. Mm. Jotain joo. Mutta tämän päivän epistola olisi sitten Blues Brothers. Se on jostain kummelista tuo epistola. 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 Se on ainakin tuossa Vintiöissä. Oliko se Vintiöstä? Siinä oli se ihmeen Veijo tyyppi. Ja sitten se tulee pulsareittensa kanssa. Heikki Kinnunen. Niin ja olikin, joo. Sinne se on se näin on näpyttimet. Yes, justiinsa tämä. Okei. Okay. Eli tämän päivän epistola on Blues Brothers-elokuva. Joo, katsoimme sen juuri äsken. Ihan juuri äsken. Tämä on nyt niin kuin first impression. Tämä on niin muuten joo, first impression. Mä niin kuin ruotsissa sanotaan. Joo. Mutta Norjassa. Sanotaan, että pistetään tähän nyt alkuun. Pekka Peukalot Blues Brothers-elokuvalle. Ai ai. Antaisin niin monta peukaloa kuin mulla olisi, mutta kun mulla on vain oho, kaksi. Eli no tupla, niin. Tuppa niin. Pekka Peukalot. Top vitosen kärkeä. Niin, ne voi ehkä nousta näin. Joo. Mutta hei, sä sanoit, että Paluu tulevaisuuteen, Back to the Future on sun lempielokuva. Joo. No, onko tää sitten toisiksi lempi? Ei, kun kyllä mun on pakko nyt kuulkaas vaihtaa niiden paikkaa. Jaataan tämmönen lista. Joo, tää tuli siinä mietityttä, että ei perhana, kyllä tää on se paljon parempi. No niin, oho, no niin. Tää menee nyt siinä topitoisen käteen. Sä et oo ansainnut lakkia. No, tää käännetään tätä näin. Tulevaisuuslakkia. Hmm. No ei vaan. No. Mutta no, joo, pidän nyt päässä. Niin, pidetään nyt tämän kerran. Joo. Mutta ei, on se nyt niin, sillä lailla hieno semmoinen. Kyllä Back to the Future on ihan hyvä. Mutta se tuossa on selvästi vahvempi tunne siitä jotenkin tähän leffaan. On. Joo, ja tosiaan minulle ja Joonalle tämä oli ensimmäinen kerta, kun me nähtiin tämä elokuva koskaan. Ja Pekka on katsonut tätä ihan pienestä pitäen. Joo, sillain. Kyllä sitä varmaan siinä yläasteen vaiheessa tuli varmaan ensimmäistä kertaa katsottua jossain siinä vaiheessa. Eli tämä oli niin kuin Pekalle se nostalgiaelokuva, ja me yritetään tässä niin kuin mahdollisesti aina eri jaksoissa, sillä nyt oli Pekan elokuva ja seuraavaksi voi olla vaikka Joonan elokuva, mikä sitten hänelle on semmoinen jostain tuolta lapsuudesta semmoinen elokuva, mikä on ollut tosi kova tai ihan nyt tässä lähiaikoinakin nähnyt, mutta kuitenkin niin, että tälleen vaihdellaan. Että ei välttämättä aina vaan puhuta semmoista, mistä me kaikki tykätään, että tulisi tälleen vähän niin kuin mielenkiintoista ehkä näkökulmaa sitten näihin elokuviin silleen, kun ensimmäistä kertaa näkee. Ja
vähän eri kulmaa myös tähän meidän podcasteilyynkin sillain, että kyllä. On semmoinen, mistä joku tykkää enemmän. Tai niin, no, miten sen? Niin just silleen, niin. Että vähän olisi niinku eri mielipiteitä. Sehän on ihan kivakin, että pakotetaan toinen näyttää semmoinen leffa, mikä on, mistä voisi vähän ajatellakin, että toinen ei välttämättä tykkäisi. Ainakaan niin saadaan niitä niin. Eri mielipiteitä, aivan. Että saadaan semmoista kontroversaalia. Ettei kaikki ole, no kaikki ihan samaa mieltä kaikista. Ai, pelle. Kirjoitatko vielä sen ylös vielä, niin sitten tavaat sen, niin mä opettelen sen. En mä muista enää sitä. Kontra V. Mäkään osaan. Joo, niin se oli siinä. Se tuli nauhalle onneksi. Noniin. Se täytyy ottaa hidastina. Kontra V. Meidän pitää joskus tehdä oikeasti nauhalle nämä kästit. Tehdään jokin C-kasetille. Joo, myydään niitä tuo. Joo. Eikö siis nauhoitetaan vaikka joku jakso C-kasetille tai jotain. No joo. Kuvataan VHS-kameralla. Ja siinä on niinku retro. Siinä on retro-cast. Retro-cast. No, kyllä. Lähdetään kirppareita käymään läpi, niin eikö sieltä joku VHS-kamera löydy. Pitäis, on mullakin just, vielä tallessa. Juman kautta. Parikin vielä. Just. Että siitä. Joku uudelleen joku bändi perustaa, niin myydä siellä. Ostakaa. Se. Joo, kyllä niitä C-kasetia siis C-kasetia vieläkin niin bändit tekee. Että. Joo, se tuolla se on ihan hauskaa. Tai sitten ihan muuten vaan mennä, ostakaa. Joo, tuolla, niin, tuolla kerrankin meidänkin oli joku kaupaamassa C-kasettia, niin omaa levyänsä, kasettiansa. Niin, joo. Että on, just joku punkkibändi se oli. Joo, just tämmöisiä, joo. Sitten jotain tässä, nyt oli vappuna näitä Hirvanassa teekkarit pitää kaiken näköisiä tapahtumia, niin sitten... Olikohan se nyt se Vappuradio live-tapahtuma tuossa aika lähellä, niin tota, sielläkin oli mun mielestä just bändeillä se kasetteja myynnissä, että se on ihan käytetty idea jo. Niin aivan, mutta me nyt ollaan tämmöisiä, ainakin Pekan kanssa ollaan niin jäljessä aina kaikesta, niin me voidaan sitten 10 vuoden päästä olla sille C-kasetti. Me pitää keksiä jotain uutta. Podcasti vinyylillä vaikka tai jotain. Joo. Beta-kasetti. Joo, beta-kasetti. Eiku, niin single-levy, paitsi se on liian lyhyt, se ei... Niin. No, mä en tiedä, kuinka paljon edes LP:llekään mahtuu, että sekin on vähän... Mä en muista tästä äkkiseltään, mutta joku siellä kommenteissa voi sen nopeasti tuossa niin, googlettaa ja sanoa. Sitten. Joo. No tehdään niin monta LP:tä, että... Niin, se pitää olla ihan vitusti niitä. Se on joku 5 LP:tä, niin mahtuu yksi jakso siihen. Joo, joo. Niin. Joo. Ja sitten tehdään laserdisc ja siihen mahtuu kanssa 60 minuuttia yhdelle puolelle, kun se taisi olla. Niin joo, joo. Sekin sitten tarvii kääntää puolivälissä ja joo, joo. 2 diskiä. Ja, joo. Vitsi, se olisi siisti. Kyllä. Oishan se. Paitsi silleen, että meillä tämä fanikanta nyt ainakin vielä on aikas niin pieni. Ja no. Sitten pitäisi toivoa, että siellä niin kuin näillä ihmisillä löytyy levysoiti. Niin, ja sitten se vaatisi vähän rahaakin se tekeminen, mutta ehkä me joskus saadaan vähän... lahjoituksia ja ehkä tulevaisuudessa, joo. Pistetään, mitä nämä nyt on, mesenaatti, tämä suomalainen, missä voi kerätä rahaa. Aa, juu. No, sä mainostat Detroit Red Wingsia, niin kyllä sieltä varmaan tulee dollareita kohta. Joo, sieltä tulee kohta. Mutta takaisin. Mut hei, Blues Brothers. Aiheeseen, Joona, niin. Mitä sä tykkäsit? Joo, kyllähän mä tykkäsin siitä. Se oli aika lailla sitä, mitä mä odotin. Mä oon lukenut siitä jonkin verran. Ja mä oon sen Blues Brothers 2000 nähnyt kyllä. Okei, ja se ei tainnut olla ihan... Se ei ole kauhean hyvä. Mut en siis katso sitä. Joo, mutta tämä oli aika lailla semmoinen, tämähän on niin klassikkoelokuva ja kultti maineen sai aika nopeastikin tullessaan mun mielestä. Että aika lailla sitä, mitä odotinkin. Että jos nyt sanotaan, niin kuin englanniksi sanotaan, että still holds up, mutta tämä... Vähän ehkä tietty vanhentunut, pikkasen hidasta oli välillä meininki, mutta aika hyvin silti. Holdaa. Joo, kyllähän se niin kuin oli yli 2 tunnin elokuva ja kuitenkin tämmöinen... Oliko se yli 2 tuntia? Mä en edes katsonut. Oli se yli 2 tuntia. Ei nyt tajuttu katsoa, että kuinka pitkä oli, mutta joo. Oli se yli 2 tuntia. Ei se 2,5 tuntia ollut, mutta kuitenkin niin. Kyllä. Mutta että... Vähän olisi voinut leikata pois. Mutta semmoisia ne leffat oli. Joo. Itsekin tosiaan tykkäsin. Mä itse asiassa yllätyin, kuinka paljon mä tykkäsinkin siitä. Että, ja sekin auttoi paljon, koska siinä oli vieressä joku, joka oli niin kuin Pekka. Niin se, siinä oli jonkun kanssa, jonka kanssa nauraa niitä vitsejä. Mä huomasin, että Joona ei paljon naura.
Niin kuin mä en tiedä, onko Joonalla sitten, me ei ole yhdessä katsottu elokuvia paljon. Tai oikein ollenkaan varmaan. Että nauraks sä paljon niin kuin elokuvissa silleen, että... Mä oon vaan silleen. Niin, ihan vakavalla ilmeellä. Koko... Tonnin seteli. Joo. Ilmennoin. Mutta tosiaan tykkäsin, niin kuin tosiaan yllätin itseni, kun tykkäsin siitä. Tai elokuva yllätti minut, kummin päin se on. Mutta tykkäsin tosiaan. Olisi saanut munkin mielestä siitä leikata vähän pois. Se oli vähän turhan pitkä, että se meni, olisi ehkä yhden tanssiesityksen sitten ottaa pois, musiikkiesityksen pois tai muuten vaan sitten leikata vähän leikellä sitten, että olisi tullut hieman lyhyempi elokuva sitten. Tuommoisia ne leffat oli silloin, että ne oli, niissä oli ne biisit kokonaan ja että... oli aika pitkiä tanssiesityksiä silleen. Sitten alku oli tosi semmoinen hidas, minkälainen se ei varmaan olisi nykyään. Eihän nykyleffat alkaa aina jotenkin hirveän räimeellä aina. Että se oli tosi hidas se alku. Ei ollut niinku musiikkia, se oli hauska, kun säkin olit siellä alussa, että onko tässä nyt äänet päällä, että kun ei kuulu mitään. Ei siinä ollut oikein ääniä sitten hirveästi alussa. Joo, elokuva alkaa sillä, kun näytetään Chicagon tehdasaluetta silleen, ja siellä on savua ja näin edespäin pois. Kring! Niin, joo siis. Onko se, hei, näin, mä kirjoitin sen, että näin ja niin edespäin pois, mutta sä sanot kyllä ehkä enemmän ja näin edespäin pois. Onko näin? On, näin on, näin edespäin pois. Oh. Fanit voivat sen tehdä remixin siitä, että kumpaa sanot enemmän. Hei, meillä on täällä vieraskin studiossa, me ei esitelty ollenkaan meidän vierasta. Mä ajattelin, että me oltaisiin, niinku, ei oltaisi sanottu yhtään mitään tää pikosta meille. Ja, eikö? Että niinku, sitten toi... Ihmiset ihmettelivät, että mikä toi on tollainen. Välillä kuuluu. Niin. Jos joku kuuntelee vaan ääniversiota, niin ihmettelee, että kuka täällä kuorsaa. Onko tämä näin tylsää? Joo. Pekka nukahti välissä. Niin. Joo. Mitä? Jatkuu. Täällä on koira siis niin sohvalla. Täällä meillä on... Jos joku ei näe, niin... Jos joku kuuntelee ääniversiota, niin meillä on täällä Piko. Piko on mukana täällä ja Piko katsoi leffan kanssa. Tämä on kyllä se kuorsa siinä puolivälissä. Mutta... Niin, oli vähän turhan pitkä hänenkin mielestään niin, ilmeisesti. Niin, joo, mutta Piko on osallistunut tähän castin tekemiseen. Sen takia hän on vieraana. Joo. Mutta Pekka, mitä mieltä näistä tämmöistä meidän ensikommenteista silleen, että haluatko puolustaa jotenkin tai jotain? Että... Haluan puolustaa teikälä sinua, että kun olit sillä lailla ihan kun on mukana ja nauroit sillä lailla, että tykkäsin kanssa. Että. Ja niin. Mä en jumalata naura. Mutta kyllä sä mukana olit kyllä. Joo, aina mukaan. Kyllä mä aina katselin, että joo, kyllä se kattelee, kyllä se ihan mukana on. Joo, mä mukana. Joo. Se voi joo, olla. En mä sille, on se aika, en mä niinku hirveästi just silleen. Tai saa olla aika hyvä leffa, että mä olisin, en vittu hauskaa. Kai meillä on sitä Antonin kanssa niin, tai en mä tiedä. En mä se on vaan joku ton vaan tiedätkö semmoisen, niin, että ei ne niinku naura sille. Niin tai se... Mä nauran sisäisesti. Niin. Se voi olla, että sä nauroit sisäisesti, me ei vaan huomattu. Niin. Mutta kyllä sitä nauraa niinku varsinkin enemmän, jos muidenkaan katsoo. Kyllä. Sitten jos yksin katsoo, niin olla vaan hauska. Funny. Joo, siis se onkin sillä, että jos olisi katsonut tuon yksin tuon leffa, niin mikä sitten olisi ollut se fiilis siinä. Mutta kyllä mä veikkaan, että mä olisin tykännyt tuosta, koska siinä oli paljon asioita, mistä mä tykkään. Siinä oli musiikkia, siinä oli hauskoja vitsejä, ainakin mitä siinä, suurin osa siinä oli hauskoja vitsejä. Ja just tuommoista, just tosi niin kuin semmoista over the top -huumoria, että niin autot lentelee ja hyppelehtii sillä lailla. Ja... Kans tykkään semmoisesta vähän ylimenevästä semmoista absurdista, että tulee siinä yhdessä kohtaa sillä Jakein, voiko sanoa ex-vaimo vai mikä se, tai ottaa sen singon sieltä ihan vaan sillä lailla takataskusta. Se on siinä, yhtäkkiä vaan tulee. No just semmoisia hauskoja, että mitä? Niin, spoiler alert. Joo, tässä voi tulla vähän spoilereita. Joo, ei niin. Tämä ei ole mikään spoiler free. Niin. Mutta muutenkin, siinä kun se otti sen leivänkin sieltä, se on, no niin, jotenkin niin hauskoja sillä lailla. Niin. Ainakin mun mielestä. Joo, on. Mutta joo, siis
niin, mikä me jäätiin? Niin kuin me puhuttiin, että se oli vähän pitkä se elokuva, niin, niin onko no... se sun mielestä ihan sopiva tai sillain, että onko sulla mitään semmoista? Ilmeisesti sä, sun mielestä se on aika lailla semmoinen Pekan mielestä täydellinen elokuva, kun se on kaksi Pekka Peukaloa kuitenkin saanut elokuva. Niin. Joo. Top 5 mä... ykkönenkin. Men, joo, kyllä mä vaihdan sen siihen. Top 5 käyttäkää nyt virallisia. Ehkä niitä niin sanottuja musiikkiosioita, tanssiosioita olisi voinut ehkä vaan sillain joku lyhentää, mutta en tiedä. Se on... Sä sitten nautit niin paljon. Niin, niin mutta se on, niin, kyllä mä ihan nautin sillain. Olin ihan mukana. Kyllä, kyllä. Mm. Ja tosi upeasti kuvattu elokuva. Se näkyi siinä kyllä, että oli rahaa heillä niin kuvata, niin se esimerkiksi se, kun se, ne vartijat vie sitä Jake, Belushin hahmo. Ja siinä ihan alussa vai? Juu, kun joo. Sitten ne, se nousee se kamera sieltä ja näyttää sen vankilan pihan siinä, kun ne vie sitä, niin joo, hienoja kuvia ja tälleen. Kyllä, ja... mä kanssa vakuutuin siitä alusta, että oli hienoja kuvia tuolla. Mm. Oli hieno auringonlasku. Juu. Ja just kaikkia hienoja, kun tämä Ray Charles on soittamassa koskettimeni, niin sitten laseista saatu heijastuun se koskettimien, koskettimet näkyy sitten siinä, kun edestäpäin kuvataan. Niin kyllä. Hienoja otoksia, että hyvin kuvattu, että aika kun tuommoinen pöhköelokuva kuitenkin, crazy komedia, niin silti no. kyllä se oli hienosti tehty. Kyllä noissa on niin kuin 70-luvun, 80-luvun vielä noissa niin kuin komedioissakin, että on ihan hienosti kuvattuja juttuja, että siinä on vähän ehkä reviteltiin ja uskallettiin, että siinä oli tuommoisia niin kuin laajoja linssiä käytetty ja siellä on niitä kaikkea sen lattian läpi, sen ritillä lattian läpi kuvattu, kun ne käveli siinä. Kaikkia tuommoisia niin kuin hienoja, että taas nykyajan Hollywood-leffassa, niin ne on niin kuin todella niin kuin semmoista easyä meininkiä. Ja muutenkin leffossahan on komedialeffat on nykyään semmoisia, että niissä vaan seistää ja puhutaan vitsejä. Ja se on aina tyyliin samaa kuva koko ajan ja näytetään joku talo ensin, joo, tuossa on tuommoinen talo, siellä on tämmöiset tyypit ja ne puhuu toisilleen siellä ja haha. Niin. Että niin kuin ei semmoista kuvallista ehkä revittelyä ja sitten siellä kuvallisella ilmaisullakin saa monesti sitä huumoria siihen. Hyvät elokuvat, hyvät komedia-elokuvat, niin ne on aina semmoisia, että ne saa myös sillä visuaalisella ilmeellä sitä komediaa siihen. Kyllä, kyllä. Ja äänellä myös totta kai. Ja siinähän oli, puhuit siitä budjetista, niin aika monta poliisiautoa. Meni tuusan paskaksi. Kyllä, sekin on niin. Mä tykkään kanssa, kun ne kaikki menee niin tuusan. Varmaan en tiedä, onko se semmoista toista elokuvaa, missä on käytetty niin monta poliisiautoja, jotka on pistetty tuusan paskaksi. Että, niin. Että, ei kyllä tule mieleen väkkiä, niin, että olisi niin että, paljon. Että olisi. Ja todella paljon ekstraa, niin, eli avustajia kyllä. Siinä. Niin, todella paljon. Kun niin kuin siinä, sota-elokuva olisi. Niin, siinä loppuelokuvassa, kun on ollut käytetty aika paljon niitä avustajia, kun tulee se poliisit ja armeijat ja palokunta ja kaikki niin siihen. Itse oltiinkin, että on niinku GTA:ssa 5 tähteä, että armeijat on perässä ja poliisit ja kaikki. Eikä oli vain yksi, kun se yksi poliisiauto oli perässä. Sitten rupesi tulemaan vähän enemmän, sitten oli kaksi. Sitten oli se koko poliisijoukko, niin kolme. Sitten tuli SWAT, niin oli neljä. Ja sitten tuli lopulta armeija ja tankit. Tämä vähän voisi olla niin kuin GTA joku tarina. Periaatteessa joo. Periaatteessa. Tässä oli vähän mafiaa ja semmoista mukana. GTA on ottanut vähän mallia. Niin, niin. Joo. Joo, siis siihen aikaan tämä oli eniten romutettuja autoja elokuvassa. Joo. Siihen aikaan. Et en tiedä, mikä on mennyt yli, tehnyt enemmän sitten, niin, mutta tämä oli siihen aikaan eniten niin kuin romutettuja autoja elokuvassa. Voi olla, että joo, on joku mennyt ohi, mutta tuossa se oli jotenkin niin näkyvää. Oli. Ja se on niin hieno noissa vanhoissa leffoissa, kun on niitä practical effects, että se ei ole, kun nykyään sä näet, se jotenkin niin kuin se menee semmoisena, mä en tiedä miten sen sanoisi, mutta että kun joku kaupunki räjähtää ja kaikkea, niin se niin kuin menee vaan tuosta noisella, joo, hieno oli, ja se on kuitenkin tietokoneella tehty, että se ei niin kuin tunnu miltään. Mutta tota, taas on tullut muutama niinku tässä, että joo, ei mitään. Tässä lyödä. Niin, niin sitten se, noissa se jotenkin tuntuu paljon hienommalta, että se autot.
Tuntuu paljon hienommalta, kun ne autot oikeasti menee niin kuin siinä silmien edessä rikki ja näin. Että tietää, että se ei ole tietokoneella tehty. Siinä on heti enemmän semmoista vaaran tuntua. Niin, että siinä menee rikki oikeasti jotain ja siellä on stunttimies ajamasta autoa, kun se ajaa kaiteen läpi tai toista autoa päin. Ja sitten siinä toisessakin autossa ehkä vielä on stunttiäijä. Niin, no, aika hulluja juttuja. Siinäkin tosi rajuja kolareita tulee, että mä en ole silleen tutkinut tota stunt-miesten ja naisten näitä, että miten ne tekee noita temppuja. Ja toisaalta en halukkaan tietää, että sitten pysyy semmoinen pieni jännitys vähän niin kuin taikureilla. Kyllä. Että ei tiedä, miten temppu tehdään. Niin. Kyllä. Tuon alustuntimiehetkin kovilla. On varmasti nykyäänkin, mutta varmaan on muuttunut toi stuntit, mitä tehdään. Niin. Se vähän riippuu. Kyllä tämä esimerkiksi tämä Mad Max Fury Road, eli Mad Max 4, niin siinähän käytettiin aika lailla pelkästään niin kuin practical effects, että ei yritettiin mahdollisimman vähän vai oliko jopa, että ei ollenkaan käytetty mitään. On siinä vähän niin kuin korostettua kaikkea. Mä ainakin joskus katselin jotain pihantta sinissä, että siinä on, niin kuin, on niin kuin oikeita rähdyksiä, mutta sitten niitä niin kuin aina korostetaan, tehdään vaan isommaksi ja hienommaksi. Okei. Okay. Joo. Niin se on ollut vähän jossain leffossa muissakin, mitä mä oon kanssa lukenut, että koitetaan aina. Onko se nyt joku Hollywoodin joku se, sellainen... Mitä ne haluaa tehdä siellä aina, tehdään mahdollisimman paljon practical effects, että se on jotenkin niin kuin hienompaa, niin. Että ihmiset arvostaa sinne. Kyllä, kyllä. Ja kyllähän se näkyy aina sitten. Ja sitten ei pelkästään autoja niin kuin romutettu, että siinähän on myös se kohtaus, kun ne menee sinne, ajaa sinne ostariin. Niin kuin, joo. Että se ostarikin, kun ne ajaa niillä autolla, ne menee... Ajetaan se ihan paskaksi. Kyllä, takaajakohtaus. Niin, takaajakohtaus, että... Ostoskeskuksessa, sisällä. Sisällä. Ajaa sinne ihan konkreettisesti sisään ja pistää, tai ajaa ne liikkeet tuusan nuskaksi, että sekin on aika sillä lailla, että aika paljon siinäkin on pistetty. No on. Ja kun sen oikeasti näkee, että se on, niin kuin kaikki hajoo. Kaikki hajoo. Oikeasti. Niin. Oikeasti ne ajaa niihin liikkeisiin. Äijä ajaa oikeasti. Niin. Äijät ajaa oikeasti. Siellä Donitsi-myyjä on silleen, sovittiin, että pelleillään, mutta ei tänne pitänyt ajaa autolla suoraan mun Donitsien päälle. Kyllä. Mutta mitä tykkäsitte tästä pääosakaksikosta, Dan Aykroyd ja John Belushi? Sanoinko se muuten oikein se? Oliko se John Belushi? John Belushi. Kiitos. Kyllä, juu. Mitäs tykkäsitte, Pekka? Ihan mahtava näyttelijä sillä tai... Sen oli alun perin Saturday Night Live sketsi, tämä Blues Brothers, ja siitä sitten tuli tämä elokuva. Ja molemmat vissiin siellä sitten ollut näyttelijöitä. Ilmeisesti. 70-luvulla. Joo. Niin kuin moni muukin tämmöinen leffanäyttelijä, iso leffanäyttelijä, niin aina se sieltä Saturday Night Liveista on tullut. Kyllä, kyllä. Paitsi Jim Carrey. Se ei ollut. Se ei ole mun mielestä ollut. Se oli siinä mikä Living Color, mikä olikaan. Okei. Se oli siinä. Se taisi olla sen ensimmäinen telkkarijuttu. Juju. Mut hirveän monihan sieltä tullut. Onhan sieltä joo. Mä en edes tiedä kuinka moni, mutta siis ihan hirveän moni. Niin, ainakin niin. On käynyt siellä sillä tavalla. Että... Niinpä. Joo. Mutta tosiaan, tykkäsit? Joo, kyllä mä tykkäsin ainakin. Mä tykkään ehkä enemmän tuosta Elwoodista. Että... Aykroydista. Aykroydista, niin. Miten se sanotaan, en mä tiedä. Dan Aykroydi. Sanotaan vaikka Dan Aykroydi. Dan Aykroydi. Mikä siinä on semmoinen, että sä tykkäät siitä enemmän? Se on ehkä enemmän se just Jakein niin kuin vastapuoli. Se on... Ehkä semmoinen vähän järkimies, mutta kuitenkin kova jätkä. Että joo. Kuin semmoinen. Jake on taas vähän semmoinen, niin kuin se nyt on. Se, vähän semmoinen sekava kaveri. Että niin. Vähän semmoinen, mutta... Taisi vähän tämä itse näyttelijäkin olla, että sitä saatiin aivan. Repi aina jostain baarista, kun se oli siellä kavereiden ympäröimänä ja... Siellä sitten vedettiin kaiken näköisiä aineita, niin kuin taisi olla sitten ihan kuullut tämmöistä, että siellä oli budjettiin varattu osa, että sitten ne saa huumeita sinne tilattua sitten.
Ai joo. Joo. Belushille. Niin, en mä tiedä, oliko se jo nyt pelkästään hänelle, vaan oliko siellä sitten vähän kaikki mukana sitten jonkun verran, mutta... Okei. No jos siinä on muusikoita ja tommosia, niin, niin. Se on voinut olla vähän eri menikin kuin nykyään. Että... Mm. Joo. Ja hän sitten kuolikin 2 vuoden päästä tämän elokuvan ilmestymisestä. Valitettavasti. Joo. Tämä oli ensin... Joo. Niin, niin. Tämä oli ensimmäinen elokuva, missä mä näin Belushia, ja mä tykkäsin sitä hirveästi, ja sitten samalla oli se, että voi helvetti, toi kaveri kuolee 2 vuoden päästä. Mm, oli silleen tosi, silleen perseestä. Mutta Dan Aykroyd elää, voi hyvin vieläkin. Kyllä. Ja tota, siinä oli hauska kohtaus tämä, missä sano, Dan Aykroyd sanoi, että who we gonna call? Sitten me oltiin silleen, whoa, mitä ihmettää, Ghostbusters, mutta Ghostbusters tehtiin vasta sitten 4 vuoden päästä. Oliko se 84? Oisko ollut, joo. Taisi olla, joo. Niin, ettei se ollut edes niinku mikään related joke, mutta se oli tommonen hauska kuitenkin läppä. Tuli muuten mieleen tuosta Saturday Night Livesta, että toinen leffa, mikä voitaisiin vaikka joskus katsoa, tota, on kanssa Saturday Night Live-sketsi ollut alun perin. Eli Wayne's World. Wayne's World. Joo. Se oli kanssa my sketchi. Mike Myers ja Dan Carvey. Joo. Joo, joo, okei. Se on muuten ihan sairaan hauska. Kanssa on ollut sen Conanissa, mä oon joskus kattonut YouTubesta ja kuva imitoimaa muun muassa. Juu, onhan se. Tietääkö se stand-up-keikkaa ja kaikkea, niin se on kyllä. Mm. Ja Mike Myers on Austin Powers. Mm. Austin Powers on Mike Myers. Niin okei, okay, no niin. No niin, kato Pekkakin. Lamppu syttyy. No niin, joo. Ja voidaan vaikka Austin Powersistakin tehdä joskus. Mahdollisesti. Joo. Mutta tämä Wayne's World on semmoinen, mitä mä en ole nähnyt, tai silleen jännä. Okei. Okay. Me voidaan joskus katsoa sen. Joo, okei. Onko Pekka nähnyt? En ole nähnyt. No niin. Se voi olla ehkä vaikka se mun valinta tai no katsotaan, joo, jos mä en keksin jotain muuta, mutta joo. Se ei ole mikään mun ihan superlempparileffa, mutta tosi hauska silti. Mm. Molemmat on hauskaa. All right. Katsotaan. Onko Joonalla jotain sanottavaa näistä päähenkilöistä tai päänäyttelijöistä silloin? En mä tiedä, ihan nappisuoritus oli kyllä mun mielestä molemmilla, että ihan sairaan hauska. Tanssivat tosi ja hyvin. Pelleilivät. Niin, niin. Olivat vakavina. Niin, just tommonen. Ja mä tykkään tommosesta huumoristakin kanssa, että se ei ole semmoista aina kahdeta semmoista pelleilyä. Mm. Että se on voi olla vähän semmoista niinku tonnin seteli ilmeellä mennään vaan. Mm. Aina kun joku talo räjähtää ympäriltä ja sitten vaan noustaan sieltä silleen, että joo. Symyinen piti olla töissä jo 9. Niinpä. Kyllä, kyllä. Joo, itsekin kans tykkäsin ja näin tää. Minäkin tykkäsin. Aivan. Tosiaan näyttelivät niin kuin niitä hahmoja, mitä olivat jo SNL:ssä näytelleet, niin oli silleen varmaan nyt helppo sitten lähteä siihen. Mä en ole kattonut ollenkaan niitä SNL-sketsejä, enkä tosiaan ollut tätä elokuvaakaan nähnyt. Nopeet. Niin, minäkään olen. Että. En osaa verrata silleen sitten, että kai tässä nyt vähän sitten me lisättiin heidän, niin tässä siis sitten tehtiin, tiedettiin nyt enemmän heistä sitten, että, niin. Että oliko sitten ne SNL-sketsit aika semmoista, että ne vaan oli silmänsä päässä, hatu päässä ja that's it. Ehkä meidän pitää katsoa sitä jostain YouTubesta vaikka. Ilmeisesti. Mm. Kyllä, kyllä. Ja sitten minulle itselleni. Semmoinen iso juttu tässä elokuvassa oli, koska tässä aina välillä piipahtaa vähän erikoisen väkivaltainen nainen, jota näytteli Carrie Fisher. Joo. Että se oli mulle ihan ylläri. Mä en edes tiennyt, että se on tässä leffassa. Sen mä tiesin. Se oli yksi niistä harvoja asioita, mitä mä tiesin, että se on tässä elokuvassa. Mm. Ja se oli yksi syy, minkä takia mä olisin nähdä tämän elokuvan. Mm. Ja Carrie Fisher tosiaan oli... Prinsessa Leia Star Wars-elokuvissa. Eikö Original Star Wars tullut 79? Vai 77 vai 78, en nyt muista. Ja sitten se oli se sen verran vanhempi, joo. Okay. No. Eli se oli ihan hot näyttelijä siinä sitten. Niin kuin silleen. Joo. Silleen niin kuin iso näyttelijä. Joo. Että mä en muista Imperiumin vastaajisku ilmestyksen kanssa 80 vai sitten 82. Joo, niin muuten taisi ollakin. Mm. Joo. Näitä samoja aikoja kuitenkin. Joo siis, ja tohon aikaan se taisi olla Dan Aykroydin kanssa yhdessä. Että se joo, silleen, sekin vielä. Joo. Ai joo. Varmaan vähän sen takia se olikin sitten siellä, mahdollisesti. Tuolle, tuu.
muija leffaa, satana. Tuu tänne. Tulet. Se on sanonut vain ei kiitos. Ei kiitos. Tulet. Se on John Belushi. Okei. Okay. Sitten mä voin tulla todellakin. Todellakin. Mutta jees. Toi on kans Pekan yksi juttu. Just se. On vai? Oh. Ok, no niin. Hashtag. Koittakaapa saada siitä risuaita. No. Niin. Repikää siitä. Tein nyt kerran vielä, niin kaikki naiskatsojat tykkää. Kiitos. Ja kuulijat myös. Tunnin video. Joo, se on yksi. Se on se, kato pornokästä. Pornokästä. Se tulee sieltä, Pekan pornokästä. Lablabla. Se on pelkkää vaan. Joo, sitten kun mulla on 10 miljardia, mä teen pornokästä. Joo. All right. Yksin pimeässä huoneessa, pelkkiä äänitehoste. Joo. No, sitten joo, asiaan. Ja sitten tässä oli myös isossa osassa nämä cameo-esiintymiset näillä blues, soul ihmisillä, Aretha Franklinia, Ray Charlesia ja James Brownia. Johnny Lee Hookeria, sitten Steve Cropperia. Mitä? Mikä? Matt Murphyä. James Brown. James Brown! Au! Sitä ei voi vaan sanoa, James Brown. James Brown, wow! Sissos. Ne olisi multa mennyt aika ohitte suurin osa ilman, että Pekka olisi sanonut jotain. Kyllä mä nyt ehkä olisin arvannut, niin, jos siinä... se on kitara kädessä, niin mä veikkaan, että no okei, toi varmaan on joku, mutta aika ohitte ne olisi mennyt. Ei ne silleen mulle merkannut mitään, mutta kyllä nyt just jonkun Aretha Franklin, niin sitten tunnisti, kun se alkoi laulamaan ja tämmöistä. En mä tiedä, olisiko se James Baronia, jos mä en olisin sanonut, että siinä kirkkokohtauksessa. Että... En olisi välttämättä edes niin tajunnut, että olisin silleen, että kyllä ton... see a light? Tutun näköinen, niin, mutta en sitten olisi heti sitten. Totta kai kun mä näkisin myöhemmin sitten silleen James Brownin kuvan, niin sitten, että ei perhana, toihan oli Blues Brothersissa, mutta joo. Joo, no ei sen väliä. No. Heikki Silvenosta vähän jäin kaipaamaan kyllä. Että... Ei ollut Heikki. Maailman kovin blues-kitaristi kuitenkin. Että... Kangasalan Eric Clapton kuitenkin. Niin no. Voi harmi. Eikä ollut se Eric Clapton, eikä? Ei ollut, ei. Ei. Piti joku Steve. No ehkä tässä oli näitä tämmöisiä enemmän tämmöisiä vanhan liiton. Kriimi oli vähän liian tuommoista rock and roll. No oli vähän joo. Vaikka oli sekin vähän semmoista blues rock, plus rock. Kai se oli vähän enemmän psykedeelistä, vähän semmoista. Niin. Se ei ehkä ihan ehkä. Niin, se ei ehkä tähän ihan vielä. Sopinut tähän. Niin. Tai... No niin, kun sieltä tulee. Sieltä niitä tulee. Niin, että sehän oli vähän niin kuin tällainen musiikkikomedia, sanotaanko näin. Elokuva oli musiikkikomedia. Että siinä oli musiikkia, mutta oliko se hauska, Joona? Hauska. Oli hauska. Oli. Se välillä niin kuin ehkä ei tiennyt leffa itsessään ei tiennyt, että mitä se haluaa olla mun mielestä. Sitten se niin kuin alussa oli vähän niin kuin komediaa ja sitten se olikin musikaalia. Sitten se oli taas vähän niin kuin komediaa, niin kuin. Oi satana. Se oli musikaalikomedia, musiikkikomedia, mikä perkele. Niin, musikaali ehkä joo paremmin. Niin, että tota. Sitten välillä se niin kuin siellä lopussakin se huumori oli semmoista niin kuin aika pönttöä. Ja nämä SWAT-joukot meni siellä silleen. Hop. Niin. Se, sitten taas jokut vitsit oli taas semmoisia vähän niinku sivistyneempiä tai semmoisia. Niin, käsikirjoitettuja niin, sillä lailla, hienoja. Niin, toi oli taas niinku semmoista farssimeininkiä enempi toi loppuosaston, että joo, vähän semmoista niinku ailahtelevaa huumorivälillä. Että, mutta on hauskaa sieltä. Niin. Haluatko sä jonkunnäköiset tähdet antaa sille vai? Sano sä ensin. No kysyt, no okei, mä voin sanoa, että oliko se hauska. Mä tykkäsin, että kyllä mä nauroin siinä Pekan kanssa ja aika lailla, että ei kaikki vitsit osunut, mutta ei, se on niin harvoja komedioita, missä kaikki läpät niin kun on silleen, että kaikki nauraa, niin ei sen siitä en sitä rokota,
mutta niin kuin, ihan kanssa tykkäsin kyllä tosi paljon. Yllätyin, että se olikin noin hyvä, kun mä olin kuullut, että se on vähän semmoinen just, että siinä on niin isossa osassa toi musiikkihomma ja näin, että sitten että pitäisi jotenkin tietää ne kaikki blues-artistit ja tälleen, että siitä niin kuin pystyy jotenkin nauttimaan, mutta ei tarvitse. Ei. Että se on ihan, että... Ei tarvitse. Että siinä kyllä, jos et tiedä, että Ray Charles on sokea, niin ei se haittaa. Kyllä siinä se annetaan, se kerrotaan kyllä ja sitten siitä tehdään vähän semmoista hassua sitten kanssa. Mm. Mutta juu, tykkäsin tosi paljon. Että mitähän mä sanoisin? Olisinko mä niin antelias ja mä sanoisin jopa 4/5. Tykkäsin kyllä tosi paljon, mutta... No, mä melkein huomenna sitten osaa sanoa, että tekisikö mieli katsoa se uusiksi sitten niin kuin vaikka kohta taas. Mutta ei, kyllä oli hyvä. Entäs Pekka? Sä oot kyllä hehkuttanut sitä silleen, että... Kyllä se on 2/5, Pekka sanoo. Kyllä se vähän enemmän kuin 2/5. Kaan mun on pakko sitten antaa se 5/5, kun tää nyt on nyt se, meni se top 5 kärkeen. Niin, eihän siinä muuta vaihtoehtoa. Ei siinä muuta vaihtoehtoa. Se olisi aika huolestuttavaa, jos sun top 5 kärkeen menisi 4/5 elokuva. Olisi, kyllä saisi sitten jo lähteä, että no niin, terve. Sitten pitäisi katsoa lisää leffoja vaan. Niin, lisää. Mutta mä annan kanssa 4/5. Oho. Kyllä mä annan sen. Ihan vaan, siinä on vähän, kun se on klassikko ja tommonen, niin mä uskallan antaa vähempää. Pakko se antaa 4/5. Ei mahan minkä. Ei mahan minkä. Ei mahan minkä. En tiedä, menikö kyllä top 10. Mutta ei. Ei varmaan, mutta silti annan 4/5. Mä oon nyt kevättä rinnassa ja hyvä fiilis ja aurinko paistaa, linnut laulaa. 4/5. No. Durkakäästä arvosana on 4.5. Tai ehkä mieluummin 4.5. Se on aika kova. Se on aika kova. Joo. 4/5. 4/5. Hashtag. Ehkä tulevaisuudessa leffojen kansiin ja julisteisiin tulee semmoinen, että Dorkakästä suosittelee. Joo. Tarra. Kyllä. Sitten kaikki, oi vitsi, näkin tykkää, niin nyt me hommataan tää leffa ja mennään katsomaan sen kaikkea. Nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Pienellä lukee 4/5. Ei, niin on. No. Kyllä. 4/5 production. Just se. Joo, se on vähän niin kuin se kummelella porkkana ryhmä, se on meillä 4/5. Liina. Kyllä. Mahtavaa. Mahtavaa oli. Kertokaa, mitä tykkäsitte, yleisö, rakkaat ihmiset siellä. Ja oletteko katsoneet te Blues Brothers-elokuva? Joo, kertokaa ihmeessä oma mielipiteenne ja jos jopa niin kuin tämän jälkeen teidän tekee mieli katsoa se, niin olisi ihan kiva tietää sekin. Vai kuulostaako ihan... huonolta. Me katsottiin se siis Netflixistä, että sieltä se ainakin löytyy. Löytyy joo. Mitäs meinaatte tehdä tänään? Tai ensi viikolla? Jaa, vähän vaikea sanoa. Röitä. Töitä. Seuraavalla viikolla. Nyt on sunnuntai, eikö se ole? Joo. Varmaan auton kanssa taas pelleillään. Mikä siinä autossa oli? Mä viimeksi en kysynytkään tarkemmin sulta. Sä olit viimeksi joutunut auton kanssa pelleilleen. Joo, rengas piti vaihtaa, vaan tälle pistää uusi rengas, kun rengas oli paskana. Okay. Ja nyt sitten on lisärenkaiden kanssa, että siellä on kesävanteet, niin yksi niistä vanteista niin oli silleen jostain syystä viottunut sitten, niin ei sitten saanut autoon kiinni, että nyt näin menee. Sitten vaihtaan ehkä kaikki renkaat, sitten uudet vanteet tai jotain. Okay. Ja täytyy mennä vähän selvittää, että mitä noin nyt maksaa sitten ja näin. Niin. Joo. Mutta tämmöistä paskoa. Ja sitten tässä kuussa on vielä auton katsastusta ja näin, niin okay. Ressiä autosta, en tykkää. Tai kun hankkuukin talle vaan ja on the road. On the road. No, kymmenen koppaa geparia on the road. Niin. Joo. Auto on kuin nainen. Niin, vedetäänkö tähän loppuun? Pelkkää joo. Niin tää on nyt vasta niinku mitä 50 minuuttia, kun tota... Joo, ei tämä vielä mitään. Me voidaan katsoa sen ihan rauhassa vetää vielä näin. No, kaikki paskaa. No mä otan käyttöautoa, oppereita tai jotain. Jumalan kautta mulla menee hermo tuohon Matin. Tuus nyt sieltä. Tuus nyt sieltä, joo. Uunäs päivää. Matti näsä on ostanut mulle sen työkalusarjan, joku Purman pojat tehnyt jostain joulutinasta. Mä oon tehnyt 1,5 tuntia, vääntänyt tulppaa, eikä oon vääntänyt vielä metriäkään. Venny hommi sit. Perhana.
Perhana. Perhana. Tollainen koirahan paska on navetallisen paska. Tollainen koirahan paska. Kyllä, no, no, kaikki kerätään. Millä sä ne kerää? Traktorilla vai? Tässä on tämä meidän Jyri. Niin, Jyri! Jyri! Jyri. Noniin, asiaan, asiaan. Asiaan, asiaan. Mä tuun täällä, ei mulla mitään rahaa ole. Mä menen pankkiautomaiselle rahaa nostaa ja siellä joku nysväri maksaa vuoden laskut, mulla menee varttisia. Sitten mä tuun takas tänne näin, niin eikö siellä on viininpunainen paholainen, eli Lappu-Liisa, kirjoittamassa sakkoa. Miten se sanokaa? No mä vartin, selitän, siinä on hyvä, myönnetään, myönnetään, oli rahaa vaihtamassa. Sitten mä lähden nettiin lippuautomaattia, mikä sattuu sekin oleen 200 metrin päässä. Täällä joku juoppo tunkee pullon korkkia tonne, noin pula menee 15 minuuttia siinä. Tää muistutoi kyllä huolestuttavaa hyvin. Tää mun auto on sen kalliimpi kuin tää helvetin lippu! Oman kautta. Auto jää tähän, viekö helvettiin tosta koko... Hyvä. No niin. Lopetetaan äkkiä. Lopetetaan äkkiä. Tollanko on mennyt sinne rengasliikkeeseen silleen? Joo, joo. Kauhea huuto lähtee sieltä. Joo, joo. Mä yritän siellä laittaa kesärenkaita mun Mazdan alle, niin ei mene mutteri sinne. Joo, joo, just tolleen näin. Mä otan sen sieltä pois sen renkaan sitten ja kato, se on ihan soikeena. Joo, joo, just noin. Varmasti tulee hyvää palvelua. Joo. Tykäkkää, jos tykkäätte, ja tilakkaa, jos kyllä. Ette tykkää. Ja hei, iTunesissa, menkää laittaa arvostelua meille. Yeah. 5 tähteä, kiitos, niin sitten me noustaan siellä rankingeissa ja näin edespäin pois. Näin just. Kiitos, kun katsoitte ja kuuntelitte. Joo, kiitoksia erittäin paljon, ja nähdään sitten mahdollisesti seuraavalla viikolla. All right. All right. All right. Tehdään ehkä livenä sitten ensi viikolla. Joo, mahdollisesti. Joo. No, entäs? Mahdollisesti. Mitä? Se käy Pekalle. Juu. Ellei mitään ihmeellistä tapahtuu. Pitää olla vähän aika hiljaa sanoa, että näillä mennään. Näillä mennään. No niin. Mutta joo, kiitos Pekka. Kiitos Anton. Kiitos Joona. Kiitos Anton. Kiitos katsojat, kuuntelijat. Kiitos Piko. Kiitos Piko, voi että meillä oli täällä maskotti. Joo. Se vaan tuli siihen. Pikolle saa lähettää fanipostia osoitteeseen. Joo, mutta Tiia tosiaan, mistä meidät Joona kaikkialta löytää? Meidät löytää... Internetistä. Kiitos. Kiitos. Tämä oli muuten tämä kolmas perä juttu. Keikalla heitettiin, että me ollaan... Pekka niin heitti jätävän speakin, että me ollaan kolmas pyörä. Ja meidät löytää netistä. Kiitos. Kiitos. Ensimmäinen kappale oli... Niin. Tämä on musta hyvin sanottu. Niin on. Se on ihan totta. Netistä Dorkacast. Dorkacast. Saatana. SoundCloudista ja YouTubesta ja iTunesista. Mitä vaan. Mä puhun joskus muuten siitä Googlen podcast-palvelusta. Ei niillä Suomessa mitään ole. Niinpä niin. Ei. No niin. Että se on iTunes sitten, jos jo haluaa joku sitä käyttää. Joo, okei. Okay. Mm. Tämäkin nyt selvisi sitten. Mm. Mutta joo, tosiaan. Hoidetaan sitä nyt me oikeasti lopetetaan. Täällä on hieno uusi lopetus nyt. Joo, elikkä, hei, kiitos Pekka. Kiitos Anton. Kiitos Joona. Kiitos, kiitos. Kiitos katsojat. Minä olin Anton. Heipä hei. Heipä hei. Ei vaan hei vaan. No. Hei vaan. Tuss. Eiku, aloitetaan korkealta, mennään alas silleen, you know. Joo, hei vaan. Aloitaks mä? Joo. Sä aloit. Okei. Okay. Hei vaan! Hei vaan! Hei vaan! Ihan paista. Heippa! Hyvä.